Kuinka helppoa satelliittilaajakaistan asentaminen on? Satelliitin olemme toimittaneet jo paikalleen. Joten sinun tarvitsee vain asentaa sitä kohti osoittava lautasantenni. Ammattiasentajamme voi tehdä asennuksen puolestasi, mutta voit järjestää asennuksen halutessasi myös itse. Asentaja vetää kaapelin sopivaan paikkaan talossasi ja yhdistää kaapelin modeemiin. Langattoman reitittimen kautta voit yhdistää verkkoon kaikki kodin Wi-Fi-laitteet. Kun satelliittilaajakaista on asennettu, voit nauttia välittömästi laajakaistan eduista ja jopa 22 megabitin sekuntinopeudesta. Soita siis meille, jos haluat satelliittilaajakaistan. Toimitussisältö voi vaihdella eri maissa. Todennäköisesti pääset nettiin jo ensi viikolla. Me olemme nopeita. Avonline laajakaista. Nauti nopeudesta missä tahansa.